kaikki ja tervetuloa takaisin Kauneustuben kanavalle. Mä oon Pauliina Kauneuskures YouTube-kanavalta ja tää video on osa meidän 12 Days of Christmas eli Kauneustuben 12 päivää jouluun videosarjaa. Mä tein aiemmin jo tähän videosarjaan yhden videon ja se oli semmonen parhaat joululahjavinkit video. Siinä videolla mä näytin muutamia joululahjavinkkin, esimerkiksi tämmösen EOS huulivoidesetin ja sitten tämmösen meikkipussukan, missä on Sienin meikkituotteita. Ja yllätys nimittäin, tämä video on arvonta. Ja tällä videolla arvotaan nämä tuotteet yhdelle onnekkaalle henkilölle. Ja sitten lisäksi meidän Instagramin puolella on myöskin kiva pikku arvonta. Joten käykää tsekkaa se Instagram, mutta tällä videolla mä näytän mitä me arvotaan ja sitten kerron ne säännöt, että miten voitte voittaa näitä ihania palkintoja. Ihan ensimmäisenä mä haluan näyttää, että mitä me arvotaan. Elikkä tää on se setti, mikä me arvotaan täällä YouTubessa. Tähän kuuluu EOXen tämmönen super ihana joululahjapakkaus, missä on 2 huulivoidetta. Ja näistä huulivoiteista on Pumpkin Spice ja toinen on Vanilla Bean. Ja mä oon todella, todella kateellinen sille, joka voittaa tämän, koska mä en ole ikinä Pumpkin Spicea saanut koittaa, mutta se on varmaan ihan super hyvä. Mä rakastan tätä Vanilla Bean, se on yksi mun lemppari EOS huulivoiteista tällä hetkellä ja se on ihanan talvinen. Tämä on myös se hyvä, että jos sä et koe, että sä tarvit 2 huulivoidetta, niin sä voit antaa toisen niistä vaikka kaverille sitten lahjaksi. Tää setti, minkä sä voitat noiden EOS huulivoiteiden kanssa, on tää meikkipussi, joka tosiaan käy vaikka Clutchista. Ja tää on Vakoalilta. Ja tää on tosi hauska, kun tässä on tämmönen magneettikiinnitys. Ja täällä meikkipussin sisällä on totta kai sitten vähän ihanaa kosmetiikkaa voittajalle. Täältä löytyy Sienin kosmetiikkaa, löytyy tämmönen Anti-Wrinkle Q10 Mask. Tää on siitä hyvä, kun joskus on tämmösiä vähän niinku kertakäyttöisiä naamioita, niin sitten se on sellainen, että sä voit vaan kerran käyttää sen ja se lopputyylin kuivuu sinne, vaikka sitä jäisikin. Mutta tässä on se hyvä, että kun tässä nää on erikseen pakattu, niin tässä on ainakin se 2 käyttökertaa. Sitten täällä on 4 huulipunaa Sieniltä. Nämä huulipunat on sävyissä 10, 11, 13 ja 15. Eli tässä on laaja skaala eri huulipunia, joten voittaja pääsee sitten testailemaan ihania Sienin huulipunia. Sitten täältä löytyy 2 huulikiltoa Sieniltä. Toinen on sävyissä Rich Magneta ja toinen on Sweet Toffee. Sitten löytyy 2 eri ripsiväriä. Löytyy tämmönen vedenkestävä ripsiväri ja sitten tavallinen ei-vedenkestävä ripsiväri. Sitten löytyy vielä luomiväri sävyissä 18, Blue Sapphire. Tämän ihana setti on luvassa meidän voittajalle. Miten tähän arvontaan sitten osallistutaan? Elikkä tää arvonta on tarkoitettu meidän YouTube-kanavan tilaajille, eli ton Kauneustube-kanavan tilaajille. Muistakaa siis tilata tää meidän kanava, saa antaa videoon myöskin peukut ylös. Ja lopuksi vielä kommentoikaa tuohon alas, että mikä on joulussa teidän mielestä parasta. Me arvotaan uutena vuotena, eli uuden vuoden aattona 31. joulukuuta voittaja. Me otetaan arvontavoittajan yhteyttä täällä YouTubessa, eli muistakaa laittaa teidän kanava silleen, että teille pystyy laittaa YouTubessa viestiä, koska muuten me ei pystytä mitenkään kertomaan teille, että kuka on voittanut. Me myöskin varmaan sit laitetaan Instassa se, että kuka on voittanut, niin kuin vaikka joku Instagram story tai jotain. Ja jos te olette alle 18-vuotiaita, niin muistakaa kysyä teidän vanhemmilta lupa, että saatteko se osallistua tähän kilpailuun, koska me tarvitaan sitten teidän postiosoite ton paketin lähettämiseen. Sitten arvontaan Instagramissa. Eli meidän Instagram-kanavalle tulee tämmönen ihana SCC-arvonta. Ja tää on vähän niinku tämmönen kaveripakkaus. Eli me arvotaan tää yhdelle ihmiselle, mutta se voi sitten halutessaan jakaa tämän kaverinsa kanssa. Eli tässä SCC:n ihanassa palkinnossa on 2 kynsiviilaa. Nämä on sellaiset kiilotusviilat, missä on 4 eri osioa, eli saa kynnet ihanan kiiltäviksi. Sitten siihen kuuluu 2 pakkausta tällaisia appelsiinipuun tikkuja, joilla voi työntää kynsinauhoja taaksepäin. Ja sitten tuolla tervalla kärjellä voi itseasiassa myös tehdä kynsidesigneja, jos haluaa. Ja sitten siihen palkintoon kuuluu myöskin 2 tällaista 3 minihuulikiilon settiä. Nämä on ihan supersöpöt tällaiset minihuulikiillot ja näitä voi sitten laittaa vaikka loukkuihin tai taskuun, koska nämä on niin kätevän pienet. Ja tämä palkinto on tosiaan siitä ihana, että se voi jakaa oman kaverin kanssa, tai vaikka äidin kanssa, tai vaikka siskon kanssa, tai sit voi pitää kaiken itse. En tuomitse. Mutta tosiaan, miten sitten osallistua tähän Instagram-arvontaan? Siellä meidän Instagram-tilillä on kuva, jossa on tämä arvonta. Siinä on kuva varmaan tuosta setistä tai sitten tämä video thumbnaili. Klikatkaa sitä kuvaa.
Tykätkää siitä kuvasta, kommentoikaa siihen jotain ihanan jouluista ja tägätkää teidän kaveri, jonka kanssa te voisitte jakaa tuon lahjasetin. Ja sitten muistakaa totta kai myös seurata meitä Instagramissa. Kiitos tosi paljon, kun kattelitte tämän videon. Onnea arvontaa. Muistakaa katsotaan myöskin mun kanavan, mä linkkaan sen tuohon alas. Ja ihanaa joulun aikaa teille kaikille. Moi moi!